Tule minun kanssa kattoo Euroopan pienintä lintua. Tärkeintä hippiäisen löytämisessä on opetella tunnistamaan sen ääni. Hippiäisen keväinen laulu on rytmiltään helposti tunnistettava. Loppukesästä ja syksyllä äänet on vielä keväistä lauluakin hennompia yhteysääniä. Hippiäinen ei ole maillekaan ihmisille kovin tuttu lintu, sillä se ei juurikaan kulje ihmisten pihoissa, eikä käy esimerkiksi talviruokinnoilla. Niiden pesimäkannaksi on kuitenkin arvioitu 0,5 miljoonasta 1,5 miljoonaa paria vuosittain. Se on huononakin vuonna tuplasti enemmän kuin kaikille tuttuja punatulkkuja. Hippiäisten kannan vaihtelu on suurta, sillä kylminä talvina tänne talvehtimaan jäävistä linnuista jopa suurin osa voi kuolla. Hippiäinen viihtyy tiheissä kuusikoissa, ja vikkelänä lintuna sen seuraaminen kiikareilla tai kameralla on äärimmäisen hankalaa, mutta mielenkiintoista. Tämänkin videon lähes kaikki klipit on puolella hidastettu. Otanhan tästä videosta äänitärpit ja suuntaa seuraavalla retkellä lähimpään kuusikkoon. Jospa sieltä löytyisi tämä vain parin sokeripalan painoinen pieni vipeltäjä.